tiedä mistä näette, että mä tottunut yleensä syömään ton lounaan, niin 5:30 aikaa tai jotain. Tää nyt on tämän päivän ensimmäinen ateria, ja tässä on ihan punaviinit ja kaikki. Ehkä tästä selviää, en tiedä mitä tää on. Onhan se näkyy ruisleipää ja kaikki. Hyvin menee, mutta menkö. Ne grillaa, jotka voi. Terveisiä vaan kaikille. Kaikille, kaiken kaikkiaan. Nyt on letkua ja putkea kaiken maailman. Taitaa olla joku putkimiehen unelma, kun on huuhtelut päällä. Huuhtelut toimii. Mitähän se? Letkuhan se sinne menee. Puulataan. Puulataan pojat, puulataan. Sellaista pataa.